se mitä täällä Suomessa on ainutlaatuista on, että saarissa on yhä asutusta pienissä saarissa ja sitä ei juuri ole muualla Pohjoismaissa enää. Mieheni kanssa mekin olemme kaksi asukasta täällä Bengtsjärin saaressa. Se on ihanaa, kun jäät on lähtenyt ja pääsee tänne. Tästä on tullut meidän varsinainen koti. Luonto on niin lähellä ja ei täällä myöskään tunne itseään yksinäiseksi. Meri koko ajan muuttuu ja elää ja välillä on ihan tyyntä ja välillä taas 10-metrisiä aaltoja vyöryy saaren yli. Kun on elänyt meren äärellä koko ikänsä, niin tuntuu, että ei voi olla ilman sitä